Moikka kaikille! Se olisi Tulipsiessä MSP taas. Ja hyvää joulua ihmisille! Lol. Eli joo, avataan ihmisten lahja tänään taas, koska nyt on joulu ja lahjoja on tullut paljon. Voi ei, mä haluan pelata minejä, kun sen just sain. Mutta ekana on Eulyale. Kiitos. Yte. Lol. Kiitos. Kiitti Eulyale. En osaa lausua nimeäsi, olen pahoillani. Tässä on hän. Ja mulle tosiaan voi lähettää kamupyyntöjä, koska olen VIP-jäsen. Sitten on Matilda. Olivia Q2. Kiitos. Sitten Zisi 2000. Tässä on Matilta. Lol. Sitten on Sissi 2000 taas. Jee, animaatio. Voisi pyytää kaveriksi, lol. Hei jee, joku on tuon lahja. Wilhelmina. Kiitos. Ai, onnea tietokoneesta. Sitten on Feli. Oh, mikä nimi? Oh, onko tää Lase? Tää on ihana. Ja Felix. Tässä on hän. Ja sitten Pichu 103. Kiitos. Tässä on hän. MSP2 ei muuten saa vielä ladattu. Nyt laitetaan vielä. Ei pitäisi muuta. Hyvää joulua kaikille. Hei hei!